Jerome tai... Pysähy! Pysähy! A few moments later. Joo. Mä lainaan itse asiassa tota crossipyörä. One minute 37 seconds later. Ja jos joku kysyy Jöpöltä, niin tota miten Jöpö ajelee tämmöisellä crossipyörällä, niin Jöpöhän on tota motocrossin piirimestari. Ai saameri, ai perhana. Päivä menee loistavasti. Ai laulain työtäs te, ai laulain työtäs te, ai laulain työtäs, laulain työtäs, laulain työtäs te. Miten tää homma toimii? Hyppää pukille siihen ja ala pärryttää sillä koneella. Tää penkki on rikki, mikä tässä on. Mä en tiedä, noit pesupaikat ostaa näitä eurokappaleja, mä en tiedä ottaako kun muu näitä. Hei Jere! Mä oon joskus sanonut tän sulle ennenkin. Susta on joku helvetin hyvä vaimo. Kuule, kuule. Sä voisit myydä muuten sun autos nyt sukellusveneenä. Hei kiitti. Mä tarvitsin tota tsemppiä niin just sulta. Ja hyvin pestynä. Sohva vaikka päätä. Ja ei vitti reiska edes kokeilla. Se on ulkoruokinta hetket saman tien, kun alkaa heittää tuolle. Hei, kun sä vaihtelit niitä kamppeita koko aika, niin tee takki samalla itselle siinä. Saanko se tehtyä, sä rätti? Lähdetäänkö me menee? Kiinni tähän tuolle. Jäit koukkuun vaan. Se on vaan jopa nyt näytettävä sen pirnettä ja kaverina. Niin pitääkö mun pyyhkää turpaa, että se pääsee pois tuosta. Pakko, hei! Pakko. Jere! Sori, tää sattuu muuhun enemmän kuin tää sattuu suuhun. Koita voi hei osua siihen. Ei tää mihinkään osu. Potkii tota. Osu aina tuohon penkkiin. Hei, otas karttanutu esiin, pääseksä sillä pois? Katot karttaa, niin sä voi olla sillä. No nyt! Nyt osu polve. Nyt osu. Ja mä voin sanoa Jere. Se sattuu enemmän muuhun, kun se sattuu suhun. Ei vielä, te ompele. Koti. Tää sekuttaa. Arpeihinoja hetkiä. Annoit sinne siemenet tolle Jerelle töittäni, vai mitä tässä nyt tapahtuu? No ne on vieläkin mun taskussa, en mä tiedä. Hei, se taisi tykätä niin paljon tosta hommasta, että se nyt pärrää loppuelämänsä sitten.
toiselle vaan toi soppi. Voit kire lopettaa, koneet jäi tonne ylös, ei mitään ätä. Ihan kohta, ihan kohta. Se on jollakin näköjään tuo työn verissä. Kova duuni mies. Ainakaan mulla on. 74 huutis. Kiitoksia followista. Thank you for being a friend. Tervetuloa seuraamaan Purkiksen. Hei, kiitti. Hei, palataan Pekka. Mä menen kuuntelemaan tuota Ompelkunen soundia tänne autoon. Purkiksen tiistai pelailu ja Jöpö Penttisen seikkailu ja Porin kauniissa kaupungissa. Se kuuluu vieläkin se Ompelkunen pari. Hei, mennäks me kämpille? Voi vitti, tuli oikein veet silmistä. Jos käys sen verran korjautamasta autovia. Niin tuolla mekanikkojen luona. Niin. Se on pelejä vieläkin tuossa autossa. Prr. Ei, nyt taas se kokea täysin. Haluatko sä, et mä ajan? Otapas hyppy. Joo, se vähän sekoilee. Koitetaan.